Niin, oikein hyvää maanantai-iltaa nyt minunkin puolestani. Ja tässä on monenlaista mielenkiintoista teknistä asiaa nyt sitten esillä. Ja ehkä surullista on se, että mä asetun tämän kauniin maiseman eteen. Mutta näin ilmeisesti pitää olla kuvaajan mielestä. Ja niin kuin tässä Antti jo edellä totesi, niin me tänä iltana tutustusimme Paavalin julistukseen ja julistuksen sisältöön. Että kun ajattelemme Uuden testamentin kirjoituksia, niin kyllähän sieltä niin kuin aika pian Raamatun lukija huomaa, että siellä on erilaisia painotuksia. Totta kai se perussanoma on hyvin yhtenäinen, mutta esimerkiksi Johanneksen evankeliumi aika lailla eroaa kolmesta muusta evankeliumista, tavallaan se näkökulma, mistä lähdetään. Ja tietysti meillä Uudessa testamentissa on Paavalin kirjeitä säilyneinä kaikkein eniten määrällisesti. Ja Paavali oli hyvin voimakas julistaja ja lähetystyöntekijä, ja voidaan sanoa, että ehkä Paavali oli ensimmäinen myöskin tällainen teologi. Hänhän oli hyvin oppinut, ei vain juutalaisena rabbina, vaan myöskin sen ajan yliopistomaailmassa kotikaupungissaan Tarsossa. Niin kuin tänäänkin tässä tutkistossa huomaamme, niin kykeni keskustelemaan aikansa filosofien ja oppineiden kanssa. Niin kuin muistamme, Pietarihan joskus sanoi sitten kansanmiehenä, että veli Paavalin kirjoitukset on hiukan vaikea selkoisia. Ja kyllähän Paavalin kielenkäyttö paikkapaikoin on aika mutkikasta. Jos vaikka ajatellaan Jeesuksen julistusta evankeliumin mukaan, niin hänellähän oli tavattoman tämmöinen selkeä ja usein näiden vertauksien kautta niin kuin hyvin sellainen voimakas julistus, joka sitten myöskin tavallisia kansanihmisiä kosketti, ei vain oppineita, totta kai Paavalinkin puheet. Ja ajatus tässä nyt on se, että katsosimme näistä Paavalin kirjeistä niitä painotuksia, mitä hän itse kuvaa suhdettaan evankeliumiin ja tähän Kristussaarnaan, joka nousee kaikkein keskeisempänä Paavalin opetuksessa. Voisimme oikeastaan lähteä liikkeelle siitä, että Paavalin julistuksessa korostui ennen kaikkea evankeliumin hyvä uutinen. Hän ei niinkään painottanut tällaista tuomion julistamista. Totta kai laki oli hänelle tärkeä juutalaisena ja hän lakia ja evankeliumia julisti, mutta ennen kaikkea koko hänen toimintansa ytimenä oli ilo uutinen Jeesuksesta. No tietysti muillakin varhaiskirkon opettajilla näin varmasti oli. Mutta Paavali kutsui tätä ilosanomaa, hyvää sanomaa, suorastaan Jumalan evankeliumiksi. Ja kyse hänellä ei ollut vain siis sanoista ja kirjaimesta ja puheesta, julistuksesta, vaan niin kuin tessalonikalaiskirjeen ensimmäisen luvun jakeesta 5 voisimme täältä katsoa, miten hän itse kuvaa. Tessalonikalaiskirjeen ensimmäisen luvun jae 5. Sillä evankeliumi ei tullut teidän luoksenne vain sanoina, vaan myös Pyhän Hengen voimana, kun me täynnä varmuutta sitä julistimme. Tiedättehän itsekin, miten me toimimme teidän luonanne, teidän parhaaksenne. Ja ehkä jatkoa vielä. Te puolestanne seurasitte meidän esimerkkiämme niin, että itse Herran esimerkkiä ja ankaran ahdingon keskellä otitte sanan vastaan täynnä riemua, jonka Pyhä Henki antoi. Eli evankeliumi Paavalille oli ennen kaikkea niin kuin Jumalan väline saattaa ihminen pelastuksen osallisuuteen. Ja juuri niin kuin tässä hän sanoo, niin se tuli ei vain sanoina, vaan myöskin Pyhän Hengen voimassa koko elämää koskettavana.
Ja jos nyt sitten lähdemme katsomaan Paavalin näistä keskeisistä kirjeistä sitä, miten tämä hänen julistuksensa sisältö muotoutuu tai mitä hän painottaa, niin ehkä ensimmäinen hyvä tärkeä lähtökohta on lähteä liikkeelle roomalaiskirjeestä, joka nyt on Paavalin tietysti pääkirje. Ja roomalaiskirjeen 3. luvun jakeesta 21 alkaen luen katkelman. Nyt Jumala on kuitenkin laista riippumatta tuonut ilmi vanhurskautensa, josta laki ja profeetat todistavat. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesukseen Kristukseen. Ja sen saavat omakseen kaikki, jotka uskovat, kaikki ovat samassa asemassa. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla, mutta saavat hänen armostaan lahjaksi vanhurskauden, koska Kristus Jeesus on lunastanut heidät vapaiksi. Hänet Jumala on asettanut sovitusuhriksi, hänen verensä tuo sovituksen uskossa vastaan otettavaksi. Näin Jumala on osoittanut vanhurskautensa, pitkämielisyydessään hän jätti menneen ajan synnit rankaisematta, mutta nyt meidän aikanamme hän osoittaa vanhurskautensa. Hän on itse vanhurskas ja tekee vanhurskaaksi sen, joka uskoo Jeesukseen. Ja tällä vanhurskaudellahan me ymmärrämme sitä, että me saamme olla Jumalan hyväksymiä ja rakastamia ja pelastettuja juuri Jeesuksen sovitustuen tähden. Ja tässä Paavali oikeastaan siis 3 asiaa korostaa. Ensinnäkin evankeliumi vastaanotetaan uskolla. Sitä ei voi eikä tarvitse ansaita minkään hyvän elämän tai lain kilvoituksen kautta, niin kuin juutalaisuudessa esimerkiksi opetettiin. Vaan luottaen siihen, mitä Jeesus on tehnyt, me tulemme toiseksi osalliseksi tästä sovitustyöstä, joka tapahtuu ristillä. Sovitus on Paavalle hyvin tärkeä uskon käsite, mitä hän käyttää, koska näin meidät sitten saatetaan Jumalan yhteyteen Jeesuksen lunastustyön kautta, joka on se 3. asia. Edelleen 2. korinttilaiskirjeessä hän tähän liittyen sanoo Kristukseen, joka oli puhdas synnistä. Jumala siirsi kaikki meidän syntimme, jotta me hänessä, siis Jeesuksessa, saisimme Jumalan vanhurskauden. Siis uskolla otamme vastaan ristin sovitustyön ja näin olemme lunastettuja, Jumalan rakastamia ja hyväksyttyjä. No toiseksi, jos katsomme korinttilaiskirjeitä, jotka on Paavalin keskeisiä kirjeitä, niin esimerkiksi korinttilaiskirjeen 9. luvusta voisimme katsoa. Antti tuossa sitten luennon jälkeen jakaa tämän myöskin kirjallisessa muodossa, jossa on nämä Raamatun kohdat, joita kaikkia tässä en lue. Että jos haluat jatkaa tutkistelua oman Raamattusi äärellä, niin tässä ainakin on joitakin sitten virikkeitä ja johdantoja tässä luentomonisteessa. Mutta nyt kuitenkin 1. korinttilaiskirjeen 9. luvun jae 16. Siinä, että julistan evankeliumia, ei ole mitään ylpeilemistä, sillä minun on pakko tehdä sitä. Voi minua, ellen evankeliumia julista. Jos teen sitä vapaasta tahdostani, niin minun kuuluu saada palkkaa, mutta jos en toimi omasta tahdostani, minä vain suoritan tehtävää, joka on minulle uskottu. Eli tässä käy ilmi se, miten evankeliumi tuli aina ensin. Sana luo seurakunnan, eikä päinvastoin. Tämä on yksi sellainen Paavalin voimakas korostus. Voi minua, ellen evankeliumia julista. Se on jotenkin niin kuin semmoinen
hänelle niin kuin syvä sisäänrakennettu suorastaan velvollisuus, jonka hän tekee iloita ja vapaasti. Tässä kun puhutaan palkasta, niin kyllähän varhaiskirkossa myöskin ymmärrettiin ja Paavalikin opettaa, että evankeliumi myöskin elättää inhimillisesti julistajansa. Ja esimerkiksi Pietari, jolla oli vaimokin mukanaan, niin otti seurakunnalta palkkaa sen ajan käytännön mukaan. Paavalisen sijaan noudatti, niin kuin ehkä muistatte, vanhaa juutalaista oppineiden periaatetta, että hän arkisella työllä teltan tekijänä oman elantonsa hoiti. Mutta se oli tavallaan hänelle semmoinen henkilökohtainen ratkaisu. Ei hän pitänyt sitä mitenkään niin kuin laintekona tai välttämättömänä tai esimerkillisenä. Se oli vaan hänen tapansa elää seurakunnan yhteydessä. Ja hänellähän oli sitten, niin kuin muistamme, myöskin saman ammattikunnan ystäviä, joiden luona hän saattoi sitten asua ja myöskin seurakunta kokoontui. Niin, evankeliumi oli siis Paavalille ennen muuta Jeesuksen sanoma Jeesuksen ristin kuolemasta ja syntiemme sovituksesta, niin kuin nyt on todettu. Ja Paavalille oikeastaan evankeliumi ja risti ovat lähes identtisiä, siis yhteneväinen käsite, koska molemmista voidaan sanoa, että evankeliumin ja ristin kautta te pelastutte, joka tietysti oli kaikki kaikessa. No sitten jos katsomme kolmanneksi galatalaiskirjettä, joka on myöskin yksi Paavalin keskeisiä kirjeitä, niin galatalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa jakeet 15 ja 17. Mutta Jumala, joka jo äitini kohdusta oli valinnut minut ja armossaan kutsui minut työhönsä, näki hyväksi antaa poikansa ilmestyä minulle, jotta lähtisi julistamaan vieraalle kansolle sanomaa hänestä. Silloin en kysynyt neuvoa yhdeltäkään ihmiseltä, enkä heti lähtenyt Jerusalemiin tapaamaan niitä, joista oli tullut apostoleita jo ennen minua. Sen sijaan menin Arabiaan ja palasin sieltä takaisin Damaskokseen. 3 vuottahan hän siellä oli, ennen kuin hän meni tapaamaan sitten Pietaria. Eli tämä evankeliumin sanoma ja evankeliumin virka oli myöskin hänelle ikään kuin yhtä. Ja suorastaan jo syntymästä asti Jumalan suunnitelmissa. Ja se on hyvä tässä muistaa, että ylipäätään vaikka Paavali sai niin voimakkaan henkilökohtaisen kutsumuksen näiden ilmestystensä kautta, mihinkä tässäkin viitataan, ja että hän lähti sitten hiljaisuuteen muutamaksi vuodeksi, ennen kuin hän otti yhteyttä alkuseurakunnan johtajiin, niin Paavali monessa yhteydessä niin kuin mainitsee sen, että ei hän mitään niin kuin uutta evankeliumia tai jotain ihan uudenlaista painotusta tuo, vaan hän liittyy siihen varhaiskirkon julistukseen ja sanomaan, joka oli jo ennen häntä. Ja tässä mielessä Paavali minusta on tavattoman esimerkillinen ja nöyrä, että hän on toisaalta hyvin voimakastahtoinen ja kirkkaasti selvillä omasta kutsumuksestaan, mutta samalla hän ymmärtää sen, että evankeliumin ydinsanoma on ollut jo ennen häntä, ja hän liittyy siihen ihan avoimesti ja selkeästi. Galatalaiskirjeen valossa on ehkä hyvä nähdä myöskin 3 tällaista seurakuntayhteisöjä yhdistävää seikkaa. Siihen aikaanhan seurakunnat oli tämmöisiä ehkä pieniä, niin kuin nyt joku tämän kokoinen yhteisö tässä. Ja kodeissa kokoonnuttiin tai usein synagogissakin saatettiin kokoontua, jos oli hyvät välit juutalaisten kanssa. Niin galatalaiskirjeessä korostuu esimerkiksi tämä, että niin kuin jo totesin, että kun sitten hän menee Pietarin kanssa keskustelemaan asioista, niin he toteavat yhdessä, että Paavalin sanoma on selkeä jatkumo ja se liittyy tähän varhaiskirkon opetukseen. Ja niin kuin jo edellä sanoin. No toiseksi, kun Jerusalemissa pidettiin tällainen varhainen kokous
historiatietojen mukaan vuoden 1948 tienoilla, jossa sitten pohdiskeltiin muun muassa sitä, että kun Paavalin julistama evankeliumi oli saanut aikaan herätystä ja pyhä henki näytti toimivan pakanoiden keskuudessa, ei vain juutalaisten, niin se tietysti herätti kysymyksen, että hetkinen, että onko tässä syntymässä joku sitten toinen juonne, joka olisi jotenkin vierasta alkuseurakunnan opetukselle. Niin tästä voisi lukea katkelman Galatalaiskirjasta, kun Paavali kirjoittaa, että 14 vuotta myöhemmin tämän apostolien kokouksen jälkeen, jossa todettiin, että asia on selkeä. Paavali julistakoon pakanoille ja Pietari johtakoon tätä juutalaislähetystä. Niin 14 vuotta myöhemmin menin uudelleen Jerusalemiin Barnabaksen kanssa ja otin mukaan myös Tiituksen. Menin sinne kokemani ilmestyksen johdosta ja tein siellä selkoa evankeliumista, jota julistan kansojen keskuudessa. Puhuin yksityisesti seurakunnan arvohenkilöille, tahdoin varmistua siitä, ettei kaikki vaivannäköni menisi hukkaan. Ei edes seuralaistani Tiitusta, joka oli kreikkalainen, pakotettu ympäri leikkauttamaan itseään. Eli tässä hyvin käy ilmi tämä historiallinen varhaiskirkon tilanne, että siellä koettiin, että työ laajenee, mutta sen sisältö ja sanoma on hyvin yhteneväinen. Ja tietysti on hyvä pitää mielessä se, että meni pitkään ennen kuin kristillinen seurakunta ja kristillinen kirkko tai yhteisö alkoi profiloitumaan selkeästi juutalaisuudesta erilleen. Jopa islamkin syntyessään ja juutalaisuus ja kristinusko oli enemmän ja vähemmän niin kuin voisi sanoa lähellä toisiansa niin, että kansa saattoi sekoittaa asioita. Ja onpa historiassa tietysti hienoja sellaisiakin vaiheita, jossa nämä kolme monoteistista uskontoa elivät sovussa keskenään. Esimerkiksi Cordobassa, eteläisessä Espanjassa, ihan parisen sataa vuotta. Sitten tietysti jo paljon myöhemmin. Ja sitten vielä kolmanneksi tässä, niin kuin muistamme, niin ja ehkä siitäkin voisi lukea tästä muutaman jakeen, tästä neuvonpidosta, kun Paavali sanoi, että he päinvastoin, siis varhaiskirkon johtajat, näkivät, että minun tehtäväkseni on annettu evankeliumin julistaminen ympärileikkaamattomille, niin kuin Pietarin tehtäväksi sen julistaminen ympärileikatuille. Sillä hän, joka on antanut Pietarille voimia toimia juutalaisten apostolina, on antanut minulle voiman toimia muiden kansojen keskuudessa. Kun Jaakob, Keefas ja Johannes, joita pidettiin seurakunnan pylväinä, käsittivät, minkä tehtävä Jumala oli minulle armossaan antanut, he ojensivat minulle ja Barnabakselle kätensä yhteistyön merkiksi. Meidän oli määrä mennä vieraiden kansojen ja heidän taas juutalaisten keskuuteen. Heidän köyhiään meidän vain tuli muistaa, ja minä olen ahkerasti tehnytkin. Tässäkin on minusta pari niin kuin hienoa kohtaa. Juuri tällainen sopu kristillisen seurakunnan keskellä. Että voidaan yhdessä niin kuin ymmärtää, että vaikka meidän julistuksemme ja suunta on hiukan erilainen, sanoma on yhteinen ja työ on yhteinen. Ja se, että Paavali piti kunnia-asianaan sitä, että hän keräsi näitä diakoonisia keräyksiä alkuseurakunnan hyväksi. Et sekin tuntui jotenkin tavattoman niin kuin hienolta, että hän otti huomioon toisten tarpeet ja toisten toivomukset. Ja vaikka hän oli voimakas lähetystyöjohtaja ja määrätietoinen toimissaan, niin hän piti kunnia-asianaan tätä sopimusta, mistä oli kättä päälle lyöty. Ja tietysti varhaiskirkko Jerusalemissa oli enemmän vaikeuksissa taloudellisesti, ja kun sitten nuoret seurakunnat, vaikka jossain Galatian maakunnassa tai vapaammilla alueilla,
missä ei ollut juutalaisten eräänlaista vainoa varhaiskristittyjä kohtaan. Vaino on ehkä liian voimakas sana. Galatalaiskirjeen toisessa luvussa muuten on mielenkiintoinen pieni yksityiskohta, jossa Paavalin profiili nousee, kun jakeessa 14 toisesta luvusta hän kirjoittaa: mutta kun minä näin heidän poikkeavan evankeliumin totuuden tieltä, sanoin Keefakselle kaikkien kuullen: jos sinä juutalaisena voit luopua juutalaisten tavoista ja elää pakanoiden lailla, miksi pakotat pakanoita elämään niin kuin juutalaiset? Eli tässä oli kysymys tällaista ruokailusäädöksistä, jossa sitten Pietari ja kumppanit oli hiukan ainakin Paavalin mukaan liian tällaisia kaksinaamaisia, jos nyt näin voimakasta sanaa voi käyttää. Ja tässä tarkkaan kun katsomme, niin Paavali käyttää evankeliumista nimitystä evankeliumin totuus, joka varmaan viittaa juuri siihen, että tässä nuori kristillinen yhteisö, kirkko, jos nyt näin juhlavasti puhutaan, hakee etäisyyttä juutalaisuuteen. Ja tällä tavalla haluaa niin kuin profiloitua, että ei nämä lain teot, ruokailusäädökset, kaikki tällaiset, ei ne varmaan niin kauhean ehkä dramaattisia ollut, ja Pietarikin ajattelee, että no olkoon näin. Mutta Paavali oli tarkka ja halusi korostaa sitä, että mikään ei saa nousta niin kuin evankeliumin rinnalle tai evankeliumin ohi. Evankeliumin totuus, juuri siitä, mitä Kristus on tehnyt ja lunastanut meidät, se täytyy olla aina kirkkaana. Ja ehkä pienetkin, sanoisiko myönnytykset tai tällaiset, ei nyt leväperäisyydet tai näin, niin saattaa sitten taas viedä sanomaa niin kuin jotenkin väljähtää sitä. Ja ehkä on hyvä vielä tässä todeta sekin, että evankeliumi ei ollut Paavalille niin kuin työase, jota Paavali olisi niin kuin hallinnut ja määritellyt, vaan päinvastoin Paavali oli evankeliumin välikappale. Niin kuin hän roomalaiskirjeessä sanoi ensimmäisessä luvussa jakeessa 16: minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Ja se tuo pelastuksen kaikille, jotka sen uskovat. Ensin juutalaisille, sitten myös kreikkalaisille. Siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon. Onhan kirjoitettu: uskosta vanhurskas saa elää. Tämähän on se kuuluisa kohta, joka myöskin havahdutti Lutherin ymmärtämään tämän ansiottoman armon valtavan merkityksen. Ja näin ollen Paavalikin ymmärtää, että evankeliumi on se, joka hallitsee kaikki kaikessa. Ja Jumala itse toimii sanansa kautta, ja julistajat ovat täysin riippuvaisia Pyhän Hengen vaikutuksesta. Eikä niin päin, että ihminen jotenkin itse ohjaisi näitä asioita oman viisautensa tai kokemuksensa kautta. Vaan Paavali hyvin nöyrästi puhuu juuri siitä, miten hänkin on täysin antautunut Jumalan hengen ja Kristuksen läsnäolon varaan. Siis jotenkin hyvin sellainen kokonaisvaltaisesti. No, meillä on Uudessa testamentissa apostolien tekojen 17. luvussa erittäin hieno ja mielenkiintoinen katsaus Paavalin ihan käytännön julistus toimintaan Ateenassa. Ja jos ja kun sinulla on siinä oma raamattu mukana, ja vaikka myöhemmin sitten kotonakin, on hyvä tutkistella tätä Paavalin lähetyssaarnaa Ateenassa, joka on varsin laajasti ja mielenkiintoisella tavalla meille talletettu. Ja ajattelisin, että tässä on ehkä 4 sellaista näkökulmaa tai voisiko sanoa pientä näytöstä, jos kukaan ei tähän loukkaannut tämmöiseen sanaan. Ja kun nyt ei ole mahdollisuus koko tätä laajaa
kokonaisuutta lukea sanasta sanaan, niin nostan esille nämä neljä keskeistä kohtaa, josta ensimmäinen, ja josta mekin voimme niin kuin oman aikamme julistusta ja seurakuntatyötä niin kuin peilata. Niin ensimmäinen on tässä se, että Paavali niin kuin havainnoi ympäristöä. Kerrotaan, että hän oli siis Ateenassa ja odotteli työtovereitaan siellä, mutta ei nyt välttämättä ollut jouten, vaan oli kaupungilla liikkeellä ja siis hakeutui ihmisten pariin. Ja tässä apostolien tekojen kirjoittaja sanoo, että Paavali puhutteli aktiivisesti kaikkia, joita hän tapasi. Ja tämäkin on aika merkittävä yksityiskohta, että hän ei ennenkään valikoinut ihmisiä, eikä arkailu ja pälyily jossakin varjoissa, vaan hän oli avoimesti kiinnostunut ihmisistä ja jutteli ihmisten kanssa. Ja tietysti hän hakeutui tänne synagogaan, niin kuin hän aina yleensä hakeutui, mutta usein siellä tuli sitten vähän ongelmallinen suhde. Ja tässä tapauksessa Paavali toisaalta antautuu sitten myöskin aikansa filosofien kanssa keskustelemaan, joka on tietysti aika rohkea teko, niin kuin edellä jo vähän viittailin. Ja hän julistaa, niin kuin tässä huomaamme, niin ylösnousemussanomaa, ja sillä oli tiettyä tarttumapintaa, mutta toisaalta myöskin ihmeteltiin Paavalin julistusta ja vähän niin kuin ivailtiinkin, että perin outoja hän puhuu, mutta haluttiin kuulla niin kuin lisää. Syntyi kiinnostusta ihmisten keskuudessa ja apostolien tekojen kirjoittaja sanoi, että ihmiset oli siihen aikaan kiinnostuneita vähän kaikesta. Ja näin ollen tässä oli rohkeille Paavalillekin tilaa asettua ihmisten kanssa juttelemaan elämän merkityksellisistä ja tärkeistä asioista. Ja hänet sitten kutsuttiin aivan tänne kulttuurin ja opetustyön keskukseen Areopagille myöskin puhumaan ja pitämään asiaansa esillä. Eli tämä ensimmäinen havainto, jossa vielä kerrataan, niin olisi meillekin hyvin esimerkillistä, että kristittyinä ja kristillisenä yhteisönä olisimme niin kuin läsnä ihmisten elämässä ja arjessa. Ja ei Paavalikaan tässä mitenkään, niin kuin, sanoisiko ylimielisenä ja voitorraan ja muuta lähesty ihmisiä, vaan aidosti kiinnostuneena. Ja kuitenkin niin, ettei hän omaa asiansa hävennyt alusta alkaenkaan. Mutta hän ei myöskään pelännyt astua niin kuin ikään kuin kaiken kulttuurin ja sen ajan tieteen ja filosofian niin kuin keskuksiin. No niin kuin aluksi kerroin, hänellä oli siihen tietysti myöskin inhimillistä kapasiteettia ja viisautta ja koulutusta ja kokemusta. Eikä varmaan kaikista olisi ollut sinne väittelemään varhaiskirkon johtajistakaan, mutta Paavalilla oli mahdollisuuksia ja hän käytti niitä. Ja kun hän astui sitten sinne Areopagille puhumaan, niin hän oli havaintojensa pohjalta tehnyt ja ymmärtänyt, että hän löytää todellisia liittymäkohtia atenalaisten ihmisten elämään. Ihmisten uskonnolliseen etsintään ja kaipuuseen. Hän oli pannut merkille, että siellä oli tällainenkin alttari kuin tuntemattomalle Jumalalle, joka kertoi ihmisten etsinnästä ja kaipuusta ilman, että oltiin oikein niin kuin selvillä, ketä etsitään. Ja hän tarttuu tähän kaupungin uskonnolliseen, ilmeisesti monien ihmisten tuntemaan, tuntemattoman Jumalan alttariin, ketä silloin palveltiin. Ja nykyäänkin puhutaan paljon siitä, että miten meidän kristittyinä ja kristillisenä seurakuntana tulisi liittyä ihmisten rinnalle, kun me ja muut etsimme elämän merkityksellisiä asioita. Ja minusta tässä Paavali niin kuin selkeästi liittyy juuri tällaisiin ihmisille todella tärkeisiin, vähän niin kuin arvotuksellisiin kysymyksiin. Meillähän tämmöinen henkisyys on kovasti nostanut päätään.
Ja jos ei suoraan uskon asioista puhuta, puhutaan niistäkin. Niin moni julkisuuden henkilö, niin kuin tiedätte, lehdistössä ja julkisuudessa kovasti kertoo omista henkisyyden löydöistään ja oivallisuuksistaan. Tuskin on kukaan, joka ei ole oogaisi ja muuten meditoisi ja haluaisi olla tämmöinen henkevä. Ja nyt en pilkkaa kenenkään vakaumusta ja käsitystä. Niin emmekö liittyisi tähän elämän merkityksiä etsivien ihmisten rinnalle? Koska tämä Paavali huomasi, että tämä uskonnollinen etsintä yhdisti ihmisiä. No ei tietysti kaikkia, mutta huomattavan monia. Ja näin ollen hän löysi aitoa yhteyttä kuulijoihinsa, nimenomaan tämän luomisen. Kun me ollaan Jumalan luomia ihmisiä, niin meillä on tämä kaipuu, Jumala kaipuu jotenkin yhteistä. Ja se, mikä tässä on aika rohkeeta, niin hän jopa liittyy stoalaiseen filosofiaan, kun hän puhuu tästä näin. Jumala ei kylläkään ole kaukana yhdestäkään meistä. Hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Ovathan muutamat teidän runoilijannekin sanoneet. Ja sitten tulee stoalaista filosofiaa. Me olemme myös hänen sukuaan. Ja sitten Paavali jatkaa tästä havainnosta, että koska nyt näin sitten on, että me yhdessä olemme Jumalan sukua, niin meidän ei pidä luulla, että jumaluus olisi samankaltainen kuin kulta, hopea tai kivi, kuin ihmisen mielikuvituksen tai taidon luomus. Eli Paavali niin kuin jakaa ihmisenä olemista ja keskustelua ihmisten kanssa niin kuin varsin pitkälle niin kuin inhimillisenä ihmisenä. Ja ymmärtää, että kun Jumala on meidät luonut, niin kuin tässä vielä kertaan, meillä on Jumala kaipuuta, joka on ehkä hämärää, epäselvää, on tuntematon, jota me etsimme. Mutta sitten tässä on minusta mielenkiintoista se, että Paavali ei päätä ja lopeta puhettaan tähän. Enkä halua nyt vähätellä oman aikamme julistusta ja opetusta, mutta meillä saattaa olla kiusaus, niin kuin varmaan oli ehkä Paavalillakin, että me jäisimme tähän tällaiseen yleisesti hyväksyttyyn uskonnolliseen ja henkiseen ja tämmöiseen tuonpuoleisuutta tavoittelemaan, voisi sanoa jossain määrin viehättäväänkin tilaan. On hienoa olla henkinen ja puhua henkeviä, ja taaskaan en halua tätä niin kuin pilkata mitenkään. Mutta nyt siirrytään kolmanteen vaiheeseen, jossa tullaan nyt tähän Paavalin selkeään lähetyssaarnaan kristuskeskeisyyteen. Kun hänelle ylösnousemus usko oli kaiken keskus, vaikka sitä kuulijat vähän ihmetteli ja jotkut ivailikin sitä, ja Kristuksen paluu kunniassaan oli Paavalille kaiken tämmöinen perspektiivi, ja evankeliumi on aina ensin, sanoma ristin sovituksesta ja ylösnousemuksesta tulee ottaa uskolla vastaan. Tämän jälkeen on ihmisen kääntyminen mahdollista. Ja Paavali sanoo, jatkaa, tällaista tietämättömyyttä Jumala on pitkään sietänyt, mutta nyt sen aika on ohi. Hän vaatii kaikkia ihmisiä kaikkialla tekemään parannuksen. Hän on näet määrännyt päivän, jona hän oikeudenmukaisesti tuomitsee koko maailman, ja tuomarina on oleva mies, joka on siihen tehtävään asettanut. Siitä hän on antanut kaikille takeet herättämällä hänet kuolleista. No tässä tietysti varmaan monet katseli toisiaan ja ihmetteli, että miten sitä nyt tällä tavalla kääntyy. Ja sitten neljänneksi tässä apostolien tekojen kirjoittaja kuvaa, mitä vaikutusta tällä oli. Ensinnäkin tämä Kristussaarna, se näytti jakavan kuulijakuntaa. Ja näinhän se on aina, että evankeliumin esille tuominen, se niin kuin haastaa meitä ihmisiä. Jokaisen on vastattava Jumalan sanan kutsuun, joko vastaanottamalla se, tai sitten jotenkin hylkäämällä se. Kukaan ei voi jäädä semmoiseen autonomiaan. Niin kuin moni ihminen ajattelee, että
minä en ole sellainen uskonnollinen ihminen, että on tietysti hyvä, että on sellaisia ihmisiä, jotka tarvitsee, mutta että minä jotenkin tulen omillani toimeen. Tässä todetaan ja kokemus osoittaa, että jokaisen on vastattava sanan kutsuun tavalla taikka toisella. Jotkut ivailivat Paavalia, kun kuulivat hänen puhuvan kuolleiden ylösnousemuksesta. Toiset taas sanoivat, kenties saamme kuulla sinulta tästä vielä toistekin. Niin Paavali lähti heidän luotaan, muutamat kuitenkin hakeutuivat hänen seuraansa ja tulivat uskoon. Ja tämä on tietysti hyvin sellainen herkkä yhteenveto, ja tietysti olisi tärkeää, että me seurakunnassa rohkaistuisimme kulkemaan ikään kuin tämän matkan, minkä Paavali kulki loppuun asti pelkäämättä tätä loppua, jossa vääjäämättä, aina kun evankeliumia julistetaan, niin se haastaa meitä. Ja nyt tällä en tarkoita sitä, että ruvetaan riitelemään ja vähättelemään toisten uskomuksia. Ja sellaistakin julistusta varmaan on ollut ja on, jossa niin kuin ihminen omassa voimassaan julistaa muille. Jotenkin ihminen kokee, että ylhäältä päin tässä minulle puhutaan. Aito evankeliumin julistaminen lähtee juuri siitä kokonaisvaltaisesta sanomasta, niin kuin Paavali. Hän ei puhu itsestään tässä mitään. Hän kuvaa vaan, mitä Jumala on tehnyt Kristuksen kautta. Ja miten tulee jokaisen tehdä tiliä Jumalan edessä. Niin, jos vielä vähän kerrataan tätä matkaa, niin Paavalille evankeliumin julistaminen merkitsi Jumalan jatkuvaa toimintaa Pyhän Hengen kautta. Evankeliumin ytimessä oli Jumalan pelastusteot Kristuksessa, niin kuin nyt on käynyt ilmi, Kristin sovitus, Jeesuksen kuolleista herättäminen. Niin kuin Paavali sanoi, että sanoma rististä on hullutusta. Mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Eli sana rististä oli siis kaikki kaikessa. Ja evankeliumin työtä, vastuuta voitiin jakaa eri toimijoiden kesken, niin kuin tässä on käynyt ilmi jo varhaiskirkossa. Mutta sanoma on yhteinen, ja me ikään kuin tunnustamme sen eri suuntausten keskellä, jos näin voidaan sanoa. Tätähän nykyään puhutaan ekumeniasta ja kristittyjen yhteydestä, ja niin kuin Raamattu koulukin on yhteiskristillinen yhteisö. Ja sanoma on meille yhteinen. Ja kristillinen elämä, uskonelämä syntyy evankeliumin vastaanottamisesta ja myöskin sitten kuuliaisuudesta evankeliumille, joka on sitten herkkä kilvoittelun asia. Paavali ymmärsi olevansa evankeliumin palveluksessa, ei ensisijaisesti seurakunnan palveluksessa. No tämäkään nyt ei ole mitään sanaleikkiä, eikä hän mitenkään väheksynyt seurakuntaa, mutta hän vaan korosti sitä, että miten evankeliumi hallitsee häntä ja tietysti koko seurakunnan elämää syvimmältään toivon mukaan, koska evankeliumi on synnyttänyt seurakunnan, eikä seurakunta ole luonut evankeliumia. Vaikka tietenkin seurakunnan keskellä sitä on kirjattu muistiin ja jäsennetty niin, että meilläkin on oma äidinkielinen raamattumme. Edelleen evankeliumi ei ollut Paavalille työase, jota hän omassa viisaudessaan käytti, vaan päinvastoin Paavali oli evankeliumin palveluksessa. Ja tämäkään ei ole vain sanaleikkiä, vaan aitoa sellaista antautumista Jumalan johdatukseen Pyhän Hengen kautta, joka näkyy näissä Paavalin lähetysmatkoissakin, että hän ymmärsi, että jos joku asia ei mennyt niin kuin oli suunniteltu, niin se oli Pyhän Hengen johdatusta. Eikä siitä hermostuttu ja sitä haluttu vastustaa. Ja sitten tämä, niin kuin edellä jo oli puhe, että evankeliumi myöskin elätti työntekijänsä.
eikä sitä Paavalikaan mitenkään ylen katsonut, vaikka sitten noudattikin omassa elämässään vanhaa juutalaisten oppineiden periaatetta elättää itse itsensä omalla arkisella työllään, joka ehkä näkyy sitten jälkeenpäin luostarilaitoksen ja monen muun kristillisten yhteisöjen kilvoituksessa, että rukoilemme ja teemme työtä. Siinäkin muuten on jotain varmaan semmoista syvällistä, hengellistä, jota usein minä en luostarielämää tunne, mutta ymmärrän ja olen kuullut, että monesti se työ, mitä siellä tehdään, on sitä, että ihminen pysyy jotenkin tämmöisen hyvän ja hyödyllisen asian parissa. Ja sitten tietysti on rukoushetket ja säännöllinen hartauselämä. Että tietysti pyhä joutilaisuus ja kaikki tämmöinen luovuuskin on varmaan niin kuin tärkeää, eikä työ tietysti semmoisena tolkuttomana, joka uuvuttaa ja väsyttää meidät. Siitä ei ole kysymys, vaan olla, niin kuin jo varhain Raamattu sanoo, viljellä ja varjella Jumalan luomakuntaa. Se lienee työn tällainen syvä eettinen ydin meille kristityille. Näin siis Paavalin julistuksen sisällöstä ja niistä käytännön ratkaisuista, mitkä Uudesta testamentista on luettavissa. Ja niin kuin tässä oli puhetta, niin Antti jakaa tämän luennon sitten kaikille halukkaille myöskin kirjallisessa muodossa. Rukoilemmeko vielä yhdessä? Herra, me kiitämme sinua elämän sanasta ja niistä hengellisistä ohjaajista, isistä ja äideistä, jotka ovat viitoittaneet meille tietä varhaiskirkosta lähtien. Kiitos, että me saamme sanaa lukea, tutkia ja yhdessä näin jakaa omalla äidinkielellämme ja luottaa siihen, että Pyhä Henki avaa meillekin sanaa ja lohduta nyt Herra meitä ja varusta tähän arkisen viikon eri tehtäviin, missä kukin palvelemme. Ja kun näet meidän itse kunkin rukouksen kaipuumme, ole sinä meitä lähellä ja me kiitämme siitä, että sinä kuulet meitä ja vastaat meille ajallasi ja tavallasi. Näin me tänä iltana siunaamme toinen toisiamme Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen.